Rakastan kielten oppimista niin paljon, että aloitan uuden kielen joka toinen vuosi. Tällä hetkellä opiskelen 8. kieltäni. Kun ihmiset kuulevat sen, he kysyvät usein, miten teet sen? Mikä on salaisuutesi? Ennen vastasin, en tiedä. Pidän vain kielistä, mutta monet haluavat tietää enemmän. He sanovat, olen opiskellut kieltä monta vuotta, mutta en osaa puhua hyvin. Miten voit oppia niin monta kieltä? Mikä on salaisuutesi? Mietin sitä itsekin. Halusin tavata muita ihmisiä, jotka puhuvat monia kieliä. Halusin tietää, mitä teemme eri tavalla. Miksi se onnistuu meillä? Menin kielitapaamiseen. Siellä oli monia ihmisiä, jotka puhuvat monia kieliä. Kysyin heiltä, miten opit kieliä? Mikä auttaa sinua? Mitä teet, kun sinulla ei ole motivaatiota? Mitä teet, kun ajattelet, että se ei etene? Eräs mies Irlannista sanoi, puhun alusta alkaen. Opettelen muutaman lauseen ja puhun heti ihmisten kanssa. Teen paljon virheitä, mutta se on okei. Saan palautetta. Näin opin nopeasti. Nykyään ei tarvitse matkustaa kauas. Voi puhua monien ihmisten kanssa internetissä. On olemassa verkkosivustoja, sovelluksia ja keskustelupalstoja. Voi helposti yhdistää. Eräs mies Brasiliasta keksi hauskan idean. Hän kirjoitti monille ihmisille venäjäksi. Hän kopioi viestit yhdeltä henkilöltä toiselle. Niin 2 henkilöä puhuivat keskenään tietämättä sitä. Myöhemmin hän osasi kirjoittaa itse. Hänellä oli paljon keskusteluja. Hän oppi, miten keskustelu alkaa. Miten sanotaan hei? Miten kysytään? Mitä kuuluu? Miten vastataan? Tapasin monia ihmisiä. Kaikilla oli omia ideoita
Jotkut kuuntelevat ensin ääniä, toiset opettelevat tärkeimmät sanat. Jotkut lukevat kielioppia, jotkut kirjoittavat paljon, toiset puhuvat mieluummin ääneen. Jokainen tekee sen eri tavalla, mutta kaikki oppivat monia kieliä. Huomasin, meillä on kaikilla yksi yhteinen asia. Meillä on hauskaa oppia. Ihmiset kertoivat innostuneina. He näyttivät minulle värikkäitä oppikorttejaan, taulukoitaan, kielisovelluksiaan. He tekevät ruokaa vierailla resepteillä. He kuuntelevat musiikkia muilla kielillä. He lukevat kirjoja, joita he rakastavat. Jotkut katsovat sarjoja, toiset pelaavat pelejä. Kaikki tekevät sitä, mistä he pitävät. Kaikki käyttävät eri menetelmiä, mutta he pitävät huolta. Sen täytyy olla hauskaa. Minullakin oli niin. Kun opiskelin espanjaa, oppikirja oli tylsä. En halunnut lukea keskustelua Josesta, joka etsii juna-asemaa. Halusin lukea Harry Potteria. Rakastan sitä kirjaa. Tunnen sen hyvin. Ostin kirjan espanjaksi. En ymmärtänyt paljoa, mutta luin eteenpäin, koska pidin kirjasta. Lopulta ymmärsin melkein kaiken. Sama oli Saksan kanssa. Katsoin lempisarjaani Friends saksaksi. Alussa en ymmärtänyt mitään, mutta katsoin eteenpäin. Muutaman jakson jälkeen kaikki oli järkevämpää. Tunnistin sanoja, tunnistin lauseita, tunnistin vitsejä, opettelin askel askeleelta. Myöhemmin tapasin enemmän ihmisiä, jotka puhuvat monia kieliä. Huomasin, emme ole neroja, emme tunne oikoteitä, mutta teemme oppimisesta mukavaa. Jos et pidä listoista, ota sovellus. Jos et pidä sovelluksesta, kirjoita käsin. Jos et halua oppia sääntöjä, lue tarinoita. Jos et pidä oppikirjatehtävistä, etsi videoita tai podcasteja. Sisältöä on paljon. Jollekin jotakin. Jos et halua puhua ihmisten kanssa, puhu itsesi kanssa.
kerro, millainen päiväsi oli. Mitä teet viikonloppuna? Tai kuvaile valokuva puhelimellasi. Puhu kokatessa. Puhu suihkussa. Puhu kävellessä. Näin opit aktiivisesti. Etkä tarvitse ketään muuta. Olet oma opettajasi. Olet oma oppilaasi. Parasta. Jokainen voi tehdä sen. Et tarvitse rahaa. Et tarvitse lahjakkuutta. Tarvitset vain halua. Mä olen oppinut lisää. Ilo on tärkeä, mutta se ei riitä. Tarvitset 3 asiaa. Ensinnäkin hyvät menetelmät. Sanat täytyy toistaa usein. Ei vain kerran testiä varten. Muuten unohdat ne taas. Hyvät menetelmät auttavat siinä. Esimerkiksi oppisovellus tai kortit tai Gold List-menetelmä vihkolla tai kielipäiväkirja tai pieniä vuoropuheluja ulkoa opittavaksi. Toiseksi suunnitelma. Meillä kaikilla on paljon tekemistä, mutta aikaa voi löytää. Herää 10 minuuttia aikaisemmin aamulla. Opettele sanoja. Kuuntele podcast työmatkalla tai siivotessa tai urheilessa tai kokatessa. Sano itsellesi esimerkiksi tiistaina ja torstaina puhun 20 minuuttia. Tai aamiaisella katson oppimisvideon. Tai sunnuntaina kirjoitan pienen tekstin. Näin oppimisesta tulee osa arkea, ei erikseen, ei vaivalloisesti, vain luonnollisesti. Kolmanneksi, kärsivällisyys. Et tule täydelliseksi 2 kuukaudessa, mutta tulet paremmaksi. Kun teet jotain joka päivä, huomaat 2 kuukauden jälkeen osaat enemmän. 4 kuukauden jälkeen vielä enemmän. Vuoden jälkeen todella paljon. Se motivoi. Muistan hyvin.
Ymmärsin ensimmäisen vitsin saksaksi jaksossa Friends. Olin niin iloinen. Katsoin heti 2 jaksoa lisää. Pian tuli enemmän sellaisia hetkiä. Oppimisesta tuli helppoa. Se oli hauskaa. Se tuli osaksi elämääni. Osasin puhua, kuunnella, lukea ja kirjoittaa. Osasin ymmärtää vitsejä. Sain uusia ystäviä. Voin matkustaa ja puhua. Ja mulla oli hauskaa. Siksi opiskelen uuden kielen joka toinen vuosi. Se ei ole salaisuus. Tarvitset hyvät menetelmät, yksinkertaisen suunnitelman ja vähän iloa. Sitten se onnistuu. Ja nyt ajattelet ehkä, mutta teillä on lahjoja. Te vain osaatte sen paremmin. Mutta se ei ole totta. Bennyllä oli 11 vuotta iiriä ja 5 vuotta saksaa koulussa. Hän ei osannut kumpaakaan puhua. Hän ajatteli, olen huono kielissä, mutta sitten hän aloitti uudestaan. Keskusteluilla, virheillä, hauskuudella. Nykyään hän puhuu 10 kieltä. Hän oppii rohkeudella. Hän oppii uteliaisuudella. Hän oppii kärsivällisyydellä. Lukas opetteli koulussa 10 vuotta englantia. Hän oli huonoin. Hänen ystävänsä nauroivat hänelle. He antoivat hänelle venäjänkielisen kirjan vitsinä, mutta Lukas jatkoi. Hän puhui ihmisten kanssa verkossa. Hän harjoitteli joka päivä. Hän teki virheitä. Hän oppi virheistä. Tänään hän puhuu 11 kieltä. Hän rakensi lahjakkuutensa itse. Näen tällaisia tarinoita usein videoilla, foorumeilla, kielivaihtoryhmissä. Monet sanovat, yritin pitkään, mutta en ollut hyvä siinä. Sitten he löytävät uuden menetelmän, jotain, joka sopii heille, ja yhtäkkiä se onnistuu. He tekevät edistystä. He näkevät onnistumisia. He alkavat taas uskoa itseensä. Joten jos sinäkin olet joskus luovuttanut, kokeile uudestaan. Ehkä sinulta vain puuttuu menetelmä, joka todella ilahduttaa sinua.
Ehkä olet vain yhden uuden idean päässä uudesta kielitaitovaiheestasi. Aloita vain. Yksi pieni askel päivässä riittää. Ja pian olet saavuttanut paljon.